painetaan kytkipohjaa. Noniin. Ykkönen. Nostaa kytkin hitaasti. Meillä saattaa olla jokin pieni ongelma. No. Sitä kakkona. Kolmonen. Nelonen. Ai joo. No vitonen. Joo, no entäs pakittaako tää vehjä? Tunturissa on kiinni. Ei mitään, ei mitään. Jos herää kysymystä, kuinka monta kerrosta tuossa kannessa on, joka on punainen? Niin siinä on sen verran kerroksia, että tää meni tyhjäksi. Kun mä ostin 2 purkkia tuota pohjamassaa, minä tulin sitten tänne ja olin, että no ei mun sitä täällä ainakaan ole. Hyvä juttu. Se on melkein täys. No, ei suuri virhe. Mulla ei ole sitä ainakaan toista ylimääräistä. Mulla ei ainakaan niinku täällä ollut enää yhtään sitä pohjamassaa. Oh, wait! Ja mä kiitän luojan yhdestä asiasta siitä, että tämä palkki täällä on unohdetaan mitä mä meinasin sanoa. Mä aika rohkeesti uskallan väittää, että teidän remminne vaihtoaika on aika lailla kohdillaan. Ja se, että sen parasta ennen päivä on saattanut umpeutua. Jotain pientä resonointia kenties. Tididi, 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 tididi. Saattaa olla jatkis rikki. Vähän. Vittu. Miten niin vähän halvat huvit? Voi ei. Mä tykkään rusakkoa.